ensimmäinen naisleijona, jonka uraa jääkiekkoliitto kunnioittaa virallisilla seremonioilla. Miehistä vastaavan kunnian ovat saaneet Jari Kurri, Raimo Helminen, Saku Koivu, Jere Lehtinen, Ville Peltonen, Teemu Selänne, Kimmo Timonen ja Timo Jutu. Arvoisa yleisö, seuraavaksi on aika esitellä Marianne kutsumat kunniavieraat. Marianne Ihalainen toimi Suomen kapteenina olympialaisissa Naganossa 1998, jolloin naiskiekkoilu oli osan olympialaisia ensimmäistä kertaa historiassa. Järjestää mulle tämmösen tosi hienon jutun ja ei tässä nyt mikään häkki täynnä ollut, mutta tuttuja kavereita ja tärkeitä ihmisiä tuossa ympärillä, niin ihan mieletöntä.